Jyväskylä Spotjoukkue jatkaa siitä, mihin se lauantaina Porissa jäi. 9 minuuttia pelattu ja keskisuomalaisten tehopuolustaja Jyri Marttinen iskee ylivoimalla. Jypin iloittelu jatkuu heti toisen erän alussa, kun Samuli Piironen onnistuu ja niin ikään ylivoimalla. Plus pääsee ottelun mukaan erään puolivälissä jyväskyläläisten jäähyllässä. Santeri Heiskanen pamauttaa 1-2 kavennuksen Karjan ja Mandervillin esityöstä. Puntit tasoittuvat erän päätteeksi, kun Kari Kalto taistelee itsensä maalintekopaikkaan ja ohittaa rystyltä Pekka Tuokkolan. Espoolaiset ottavat askeleen lähemmäksi viidettä peräkkäistä voittoaan, kun Semir Ben Amor onnistuu ohjauksessaan päätöserän alkajaisiksi. Tilanne näyttää Bluesin kannalta entistä paremmalta jo 28 sekuntia myöhemmin. 4-2 osumasta vastaa Jari Tolsa. Mutta JYP ei heitä hanskoja tiskiin. Tuomas Vänttinen tuo kotijoukkueen maalin päähän 8 minuuttia ennen loppua. Jyväskyläläisten kaikki osumat ovat syntyneet ylivoimalla. Ja kerran vielä pojat. Miikka Männikkö päättää ylivoiman pyörityksen 4-4 tasoitukseen 3,5 minuuttia ennen loppusummeria. Rankkarikisassa pidemmän korre vetää kotijoukkue. Jyväskyläläisten sankariksi nousee Lukosta eilen vaihtokaupassa hankittu Tommi Hannus.